Traitors on syntynyt noin 5-6 vuotta sitten. Rullakiekkoa ruvettiin pelaamaan. Siinä on ollut puuhamiehiä silloin Tihosen Matti ja Tuunasen Janne. Rullakiekkoporukka kasvoi ja turposi melkein 30 pelaajan kokoiseksi, niin sitten sitä kautta saatiin idea siihen, että perustetaanpa sitten jääkiekkojoukkue talveksi, kun niin moni oli sitä pyytänyt. Ja nyt sitten viime keväänä Tihosen Matin kanssa ruvettiin miettimään ajatusta jääkiekkojutusta ja viime keväänä perustettiin ihan sitten virallinen yhdistys. Traitorissa pelaa savonlinnalaiset nuoret ja vähän vanhemmat miehet, ketkä ei niin sanotusti ole kiekkoilussa välttämättä päässeet kovin pitkälle tai sitten ovat halunneet harrastusta niin sanotusti vähän keventää. Ja oikeastaan siinä on miehiä joka lähtö. Rullakiekkotoiminta ollaan pikkusen niin sanotusti pienennetty ja kautta lyhennetty, että on myös vapaata, sitten ei tarvi ihan ympäri vuoden olla keskenään tekemisissä. Mutta nyt on pääpaino kuitenkin siirrytty tähän jääkiekon pelaamiseen. No sehän miksi tämä alun perinkin perustettiin ja mitä tavoiteltiin, että saadaan kaveriporukka kasaan tässä ja pelattu silloin kesäisen alun perin rullakiekkoa ja nyt sitten jääkiekko. Et se ydinjuttu mikä oli, että saadaan ihmiset liikkeelle ja kaveriporukka pidetty kasassa ja siinä ollaan kyllä omasta mielestä ainakin onnistuttu. Sen lisäksi ollaan tietysti nyt viime kausi jääkiekon osalta meni tosi hyvin, että aloitettiin 3. divisioonasta ja noustiin heti 2. divisioonaan ja nyt on sitten uudet haasteet edessä. Tietysti pelillisiä suorituksia on turha miettimään tässä vaiheessa yksi kausi vasta takana, mutta periaatteessa se on hienoa, että saatiin homma ylipäätään toimimaan ja alueelle. Kattokaa, että menette samaan aikaan näette tää kulma ja tää kulma. Että me sitten ihan niinku yhtä matkaa täällä joskin. Vähän niinku pelisilmää siinä. No, periaatteessa valmentajahan me saatiin Silvennoisen Mikko jo Traitorsiin heti viime kauden alusta. Ja hänhän valmenti meitä koko viime kauden. Ja nyt teimme Mikon kanssa jatkosopimuksen. Ja totta kai se valmentajan mukaan tuleminen, niin sehän on sitä, että se on toiminta-ammattimaisempaa. Siellä on kaveri, joka päättää, ketkä pelaa ja miten pelataan. No, hyvä mahdollisuus oli ja sitten suositeltiin hyvin ja Matti kertoo minkälaista tämä touhu tulee olemaan, niin se tuli semmoinen olo heti, että tämä kuulostaa tosi hyvältä, niin oli helppo lähteä sitten mukaan tähän touhuun. En ole katunut yhtään, että on lähtenyt. On vedetty tosissaan, mutta ei kuitenkaan niin hampaat irvessä on vedetty, kun ylemmillä sarjatasoilla pelataan. Ja joukkuehenki on hyvä tuossa ryhmässä, niin siinä on mukava tehdä töitä. Kyllä Konstin Kalle tietenkin, Mestiksen maalikuningas parin vuoden takaa, niin varmaan tulee olemaan kova nimi, että varmaan toivottavasti häkki soi vastustajan päässä. Sitten voi sanoa Räisäsen Eero, tuli kanssa Sahkosta, niin todella taitava kaveri. Varmasti on paljon hyötyä hänestä. Ja sitten ei sovi unohtaa viime kauden pistepörssin voittaja Tihosen Mattia. Oli kyllä viime vuonna kaikki kaikista tälle joukkueelle. Tavoite on nousta siihen Suomi-sarjaan, jatkosarjaan, mikä nyt on 2 divisioonaa, 2 parasta nousee siihen. Siihen on tavoite. Traitors tulee varmasti pelaamaan aina siellä, mikä on Traitorsin pelaajien taso. Eli jos näyttää sille, että meillä on niin hyvä nippu, että voimme pelata sarjaporrasta ylempänä, silloin yritämme totta kai päästä sinne ja pelata siellä, missä rahkeet riittää voitosta pelaamiseen. No itselle se on tällä hetkellä aika lähellä vapaa-aika. Että varsinkin kesäisin, syksyisin ja talvisin vapaa-aika pyörii kyllä aika pitkälle Traitorsin ympärillä. Et se vie paljon vapaa-ajasta myös jäähallin ulkopuolella, mutta sen
nyt ihan kyllä mielellään. Että se on, sanotaanko näin, että aika isolla sydämellä tällä hetkellä siinä pyörittää ja myös moni pelaaja on sitä sanonut samaa. Hyvä äijä! Hyvä reeni, hyvä reeni! Ei oo ihan vielä valmista.